Moikka, mun nimi on Kimi. Ja äsken tuli vastaan sellainen tapaus, mistä on paljon puhuttu myös lehdissä ja mediassa. Miten koiraa ei saa jättää autoon ilman, että on ikkunat auki, aurinkoon, takaboksiin, ilman vettä. Siinä oli muutama kohta, joka kaikki istui sitten kohdalleen. Siinä päässä parkkiksella oli Toyota Avensis ilman ilmastointia ja koira lähtää takaluukussa yli 45 minuuttia. Ja soitin hätäkeskukseen, kysyin, että miten menetellään. En halua hajottaa ikkunaa, jos ei ole pakko. Oli lähellä, että sen tein, koska koira oli niin paha voiminen. Ja todella heikossa hapessa takaboksissa. Omistajan reaktio, kun tuli paikalle, kun poliisit ei ehtinyt vielä tulla avaamaan ikkunoita ovia, oli se, että ai jaa, no ei meidän koira ei kyllä tarvitse koskaan automatkalkaan vettä. Mä mitä? Mitä se vesi liittyy siihen? No okei, todellakin se on hyvä, että sitä vettä olisi siellä. Toinen, ne ikkunat ei ole auki, ilmastointi ei ole päällä. Ja sä vedät siellä sun kaveris kanssa. X-henkilö, 40-50-vuotias nainen, kaveris kanssa. No me ollaan taas vähän menossa mökille. Ei se ole mikään tekosyy. Ei mikään tekosyy, että se jätät auton aurinkoon koiran takapaksiin ilman, että se pystyy hengittämään. Ei todellakaan. Sulla on viiniä, sulla on makkaraa, sulla on kiva mennään mökille. Mikä unohtuu? Ai niin se koira. Mulle koira on kuin ihminen, lapsi, muu eläin. Ei ole mitään väliä. Sun pitää ajatella sitä koiraa, se menee kaiken edellä sen pitun... Anteeksi. Jopa sen viinipullon edellä. Edes ne ikkunat auki. Please. Koittakaa ihmiset nyt muistaa. Tuo on vakava juttu. Se voi saada mikä tahansa aurinkohalvauksen kuumuudesta. Ihan käsittämätöntä. Please, mä toivon ja mä pyydän. Antakaa niille koirille oikeasti sellaista hoitoa, mitä ne tarvitsee. Autossa, me kauppaan. Jos ei muuta, niin jos sulla on frendi, niin jätä se frendi sen koiran kanssa. Vaikka pihalle, käykää kävelyllä. Ei, teidän ratkaisu esim. Oli. Lähetään tästä vaan ajaa. Teidän autossa ilmastointi ja se koira on läkähtynyt. Ette anna sinne vettä, lähette vaan mökille menee. Pois tilanteesta. No. En kato hyvällä. No mä toivon, että te, jotka nyt jätitte sen, ja te, jotka unohdatte koiran, niin älkää unohtako jatkossa. Sillä on vaan se 7-15 vuotta. Ja nuori koira, ihan sama, kuka se on, eläin. Sillä on yhtä iso merkitys tässä yhteiskunnassa kuin sulla, jos sä oot ottanut sen eläimen. Niin se on osa perhettä. Siis menkää testaamaan. Menkää sinne takaboksiin. Sen 45 minuuttia. Ei ilmastointi, ei mitään. Ja hyvä aurinkopaade, 25 lämmintä. Sitten ehkä tajuutte, että minkä takia siellä pitää olla ne ikkunat auki. Ihminen kestää paljon enemmän kuin se koira. Kiitos ja hyvää kesää. Pidäkää koirista huolta.